Nyt tarkkana, sillä seuraavana luvassa jotakin sellaista, mitä Suomen teillä näkee hyvin harvoin. Itse asiassa näitä on rekisteröity koristamaan teitämme vain noin 50 kappaletta tähän mennessä. Aivan oikein, kyseessä on tietenkin Citikan suurin ja kaunein C6. C6 on saanut tänä syksynä uuden, uljaamman ja terhakkaamman, mutta samalla myös puhtaamman sydämen. Keulalla ranskalaisten joutsenlauluun lyö tahtia nyt 3-litrainen 240 hevosvoiman diesel V6. Parina sen kanssa keinahtelee 6-portainen perinteinen automaatti. Ja sitten ne muodot, joilla joukosta erotutaan, ne ovat edelleen yhtä hätkähdyttävät kuin ennenkin. Eli Citicalle hyvin tyypillinen pitkä keula ja sitten toisaalta melko lyhyt peräylitys. Leveää keulahymyä höystää hämmentävä perä kovertuvine takalasineen ja futuristisine valoineen. C6 on käytännössä nelipaikkainen edustusauto, joka ei oikein perheautoksi taivu. Ison kissan syvin ydin on viimeisintä huutoa edustava kaasunestejousitus. Citikan sulosen pehmeään kyytiin yhdistetään usein sellainen jonkinnäköinen hallitsemattomuus ja epätarkkuus. Ihan niin kuin se mukava matkanteko olisi muka huono juttu. No eihän se nyt tietenkään niin ole. Tekisikin mieli sanoa, että onko tämä nyt sitten vaan kateellisten panettelua, sillä tälle Citikan jo yli 50 vuotta sitten keksimälle ja patentoimalle ratkaisulle ei vaan tunnu löytyvän lyöjää. Ja hieman karrikoiden voisi kysyä, kumpi on sitten mukavampaa, matkustaa mukavasti kotisohvalla vai ikävästi kivireessä? Ahaa! Ohjaustuntuma poikkeaa peruskaurasta hieman etäisellä läsnäolollaan, mutta sen ei pidä antaa häiritä. Suuntavakavuuden voisi kyllä olettaa olevan vielä hieman junamaisemman, toisaalta ihan hyvä näinkin. Tällaisen auton paras paikka on kuitenkin takapenkki, tarkemmin ilmaistuna oikea takaistuin. Maksamalla 1,5 Pack Lounge lisähintaa saa sähköisesti säätyvät takaistuimet, joilta voi etäsäätää itselleen lisätilaa ja mukavuutta. Tavaratila ei ole erityisen suuri ja lastausaukkokin hieman hankalan mallinen. Luvattoman usein unohdetaan se Citikan maaginen nappi, jota painamalla alustan saa aika paljon kireemmäksi, sporttisemmaksi jos niin haluaa. Ja hommahan on helppoa kuin heinän teko. Täältä vaan painetaan nappia, noin, ja saman tien eron huomaa välittömästi. Niin, kuinka monesta autosta löytyy auton jokaiselle pyörälle 16 erilaista iskunvaimennustehoa, 3 eri jousitusasetusta ja säädettävä maavara? Ei kovin monesta, ainakaan tässä hintaluokassa. Matkantekoa helpottavat muun muassa vakionopeuden säädin, head-up display, sulava automaattivaihteisto, suuri infotainment-näyttö, kaistavahti ja tehokkaat kääntyvät ajovalot, jotka muuten esiteltiin Citicassa jo vuonna 1967. Tähän C6 kaistavahtiin liittyy muuten aika huvittava piirre, nimittäin tavallisestihan varoitus kaistan ylittymisestä tulee sellaisena pienenä väristyksenä tänne ratin kehälle. No, isossa kissassa homma on hoidettu vähän toisin, nimittäin se jumputus tulee, sanoko minne? Kyllä, juuri sinne minne aurinko hyvin harvoin paistaa. Siksi onkin hieman omituista, että kuljettajan istuimeen ei ole saatavana ristiselän hierontatoimintoa, jollainen pari pykälää pienempään C4 järjestyy. Voisiko olla, että sen toteutus nahkaverhoiluissa istuimissa, jotka ovat sivumennen sanoen muuten erinomaiset istua, olisi ollut liian haasteellinen toteuttaa? Sen sijaan istuimiin voisi kyllä vaativa ostaja kaivata jäähdytystoimintoa, vaikka sitten lisärahalla. Ja aktiivisen vakionopeuden säätimen puuttuminen on kaiken huono juttu tässä C6. Se tämmöiseen mukavuuslippulaivaan pitäisi ehdottomasti saada.
Ranskalaiseen tyyliin joitakin epäloogisuuksiakin on kyytiin päässyt, kuten esimerkiksi keskikonsolin julmettu nappulaviidakko. Mutta lopulta huomionarvoisemmaksi nousee, että C6 on auto, joka opettaa kuljettajansa tyylitajuisemmaksi, rennommaksi ja kohteliaammaksi kuljettajaksi. Iso kissa poistaa jopa stressin, mihinkäs tässä kiire valmiissa maailmassa. C6 on mainio esimerkki siitä, mitä eurooppalainen autoteollisuus voisi tarjota meille, jos kaikki valmistajat eivät vaan tyytyisi matkimaan tylsästi toisiaan. Se on mielenkiintoinen, poikkeuksellinen, edustava ja ehkä jopa haluttava. Samalla se on kuitenkin suhteellisen taloudellinen ja suorituskykyinen. C6 on kolea hottis, hapan ja imelä, lintu ja kala samassa paketissa. Ehdottomasti niitä mukavimpia autoja, joita olen viimeisen 5 vuoden aikana ajanut, ellei peräti ihan se kaikkein mukavin. No, järkiraja vedetään tietenkin joka taloudessa hieman eri kohdalle ja vajaan 70 000 hinta saattaa olla liikaa monille. Lisäarvoa olisi luvassa, jos edes osan voimasta saisi ohjattua takapyörille. Mutta nelivetoa ei tähän maantieristeilijään ole saatavana. Harmi juttu.